Elinkaarella tarkoitetaan jaksoa maan käytön ja rakentamisen suunnittelusta ja raaka-aineiden hankinnasta rakentamiseen ja aina rakennuksen purkuun ja purkutuotteiden lajitteluun saakka. Tavoiteltava rakennuksen elinkaari on mahdollisimman pitkä, esimerkiksi 100 vuotta. Elinkaari koostuu useista eri pituisista ajanjaksoista. Kestoikä valmistumisesta rakennuksen purkamiseen ja käyttöikä kuvaa aikaa valmistumisesta käytöstä poistumiseen. Esimerkiksi lämmityskattilan tai rakennusautomaation uusiminen tapahtuu useasti elinkaaren aikana. Tällöin puhutaan kunnossapitojaksoista. Kaikilla elinkaaren vaiheilla on kustannuksia ja näiden kustannusten minimointi yhdessä pitkän elinkaaren kanssa on keskeinen kiinteistöpidon tavoite. Elinkaaren aikaista kustannusta voidaan ja olisikin suositeltavaa laskennallisesti ennakoida heti hankkeen suunnittelun alussa. Tällöin on paras ja vaikuttavin hetki optimoida koko rakennuksen elinkaaren aikana kertyviä käyttö- ja ylläpitokustannuksia. Havainnollistetaan tätä esimerkin avulla. Kumpi on edullisempi suunnitella, rakentaa, huoltaa ja ylläpitää, peruskorjata tai muuttaa johonkin muuhun käyttötarkoitukseen? Kummassa talossa on vähäisempi lämpöenergian tarve? Oikea vastaus on B. Annetaan sille mitalli ja aplodit. Esimerkissä rakennuksen A-monimuotoisuus aiheuttaa haasteita esimerkiksi suunnitteluvaiheessa ja ylläpidossa rahallisina kustannuksina. Rakennuksen lämmitykseen käytettävä tekniikka ja energialähde vaikuttaa koko elinkaaren kustannukseen. Ei siis ole merkityksetöntä valita edullisin vaihtoehto jo suunnittelupöydällä. Ilmanvaihdon energiatehokkuuden tarkastelu kannattaa toteuttaa samoin kuin lämmityksen osalta. Eli mitä aikaisemmin, sen parempi. Esimerkki oikeasta vertailulaskennasta. Kuvaajista voidaan havaita aurinkoenergian ja lämpöpumppujen olevan korkeammasta hankintahinnasta huolimatta kokonaisuutena edullisempia vaihtoehtoja 20 vuoden tarkastelujaksolla verrattuna esimerkiksi suoraan sähkölämmitykseen. Toinen rakennusten elinkaarikustannuksiin vaikuttava tekijä on huollon sekä ylläpidon toteuttamiseen tarvittavat työmäärät ja työn hinta. Mukaan laskentaan pitää ottaa myös koneet ja laitteet töiden toteuttamiseksi sekä niiden aiheuttamat kustannukset. Kumpi on edullisempi huoltaa ja ylläpitää? Rakennuksessa A voi olla esimerkiksi sadevesikaivoja 3 kertaa enemmän ja piha-alueiden hoito on hitaampaa monimuotoisuuden vuoksi. Hankesuunnittelussa on hyvä huomioida käyttäjien, niin myös huollon ja ylläpidon ammattihenkilöiden mielipide. Rakennuksen elinkaaren aikana kertyvät kumulatiiviset hoitokustannukset muodostavat noin 30% kokonaiskustannuksista. Kuvaajat on laskettu edellisen kuvan esimerkin mukaan, ja jo 20 vuoden tarkastelujaksolla voidaan todeta selkeä ero. Vastuullisessa kiinteistönpidossa pitää katsoa tulevaisuuteen, etenkin päätettäessä niukkenevien varojen käytöstä. Elinkaariedullisuus on usein myös luonnon kestävyyden kannalta edullisin vaihtoehto. Lisätietoa aiheesta antaa asiantuntijamme. Voit lukea lisätietoa myös näistä oppaista. Tämä video on toteutettu Euroopan unionin LIFE-ohjelman tuella.